Tänään Kaara TV:ssä. Koe, jossa mielenkiintoinen ja aivan uudella konseptilla markkinoille palannut Renault Espace sekä varsin vauhdikasta kyytiä tarjoava ja upeasti muotoiltu Ferrari Roma. Kerromme Polestarin sähköautoilu tutkimuksesta, jossa selvitettiin suomalaisten asenteita ja ajatuksia juurikin sähköautoiluun liittyen. Ja haastattelussa yhdeksi Suomen suurimmaksi automaahantuojaksi nousseen Bassedonen Suomen konsernin johtaja Antti Ruhanen. Lämpimästi tervetuloa kyytiin. Morjesta, morjesta ja tervetuloa Eveon Kaara TV:n ensimmäisen tuotantokauden kuudennen jakson kyytiin. Myös tässä jaksossa erittäin laaja kattaus ja mielenkiintoinen kattaus ajankohtaista autoasiaa. Ja lähdetään liikkeelle Polestarin tutkimuksesta, jonka merkki julkaisi hiljattain. Tutkimuksessa selvitettiin suomalaisten asenteita, ajatuksia ja muita mietteitä liittyen sähköautoiluun. Polestar on ollut tässä viime viikkoina aika paljon esillä niin positiivisissa yhteyksissä kuin negatiivisissa siinä mielessä, että on vähän siitä talouspuolesta ja itsekin uutisoin Kaara TV-jaksossa tätä puolta, mutta sanoin sitä, että kun on vahva omistaja, niin ei ole hirveästi hätää, niin kerro vähän, että mikä tuo tilanne on Polestarin niin kuin rahoituksen ja taloustilanteen kanssa tällä hetkellä on. No, Polestar jatkaa matkaa kohti itsenäistymistä ja kohti omaa premium-brändiään ja tuota, sillä matkalla ollaan oltu vuodesta 2017 ja sanoisin, että tämä on niin kuin luonnollinen jatkumo sille kehitykselle ja tämä omistuspohjan järjestely antaa sen mahdollisuuden nyt, että meillä on jatkossa yksi selvä strateginen kumppani Geely ja taas sitten yksi vahva operatiivinen kumppani Volvo Cars, ja se selkeyttää tätä meidän tuota itsenäistymistä myös sitten jatkossa, että siinä oikeastaan on siitä on kyse. Joo, ja huomasin itse, että oikeastaan sen oman juttuni jälkeen niin tuli heti seuraavan päivänä tieto, että Geely tosiaan oli tehnyt tämän linjavero, että ehdottomasti niin kuin tarina jatkuu ja vaan vahvistuu ja tota noin, ei ole hätää, että voi lopettaa niin kuin uutisointi sitten sillä puolelta, etteikö Polestar jatkaisi oloa ja eloa. Juuri näin, että tosiaankin nuori yritys ollaan vielä ja pitää muuttaa sitä toimintatapaa, jotta sitä saadaan selkeämpi ja toimivampi ja tietenkin myös Geelin näkökulmasta, että se toimii sitten heidän yritysryppäässä. Kyllä. No sitten vähän toiseen aiheeseen. Viime viikolla julkaisitte sen mielenkiintoisen tutkimuksen, jonka olitte teettäneet. Niin kerro vähän, että mistä oikein oli kyse? Joo, siis haluttiin ymmärtää hieman paremmin, mitä suomalaiset ajattelee sähköautoilusta, autoilun sähköistymisestä ylipäätään ja tuota, mikä parempi tapa kuin se, että kysellään suoraan ihmisiltä. Kysyttiin 1000 ihmiseltä että erilaisia kysymyksiä koskien sähköautoilua ja autoilua ja sähköistymisestä liittyviä kysymyksiä. Ja haluttiin sillä tavalla niin kuin saada parempi kuva siitä, että missä mennään. No, minkälainen kuva sieltä syntyy, että missä sitten mennään? No, kyllä sieltä aika mielenkiintoisia asioita selvisi edelleenkin. Aika pinttyneitä ajatuksia sähköautoista on ja myös ehkä tiettyjä väärinkäsityksiä ehkä on edelleenkin liikkeellä ihmisten mielessä ja myös se, että aika isoja eroja on myös niin kuin koskien sitä, että mitä ajattelet sähköautoilusta riippuen siitä, että minkä ikäinen sä oot. Ja myös tietyt myytit siitä, että mihin käyttötarkoitukseen sähköauto sopii, niin siitäkin nekin on aika istuu lujassa kiinni vielä. Minkälainen muuten siellä se käyttötarve, mitä se niin kuin koettiin sitten tutkimukseen vastanneiden keskuudessa, että mihin käyttötarkoitukseen sähköauto oli heidän mielestään sopii? No, se riippuu aika vahvasti siitä, että oletko kokeillut sähköautoa, oletko sähköautoilija tai se, että onko sähköautoilu ja autot tuntemattomia sulle. Eli he, jotka ei ole kokeilleet, kokee sen, että se ei ehkä sovi pitkiin matkoihin, ei ehkä sovellu maaseudulle ja näin poispäin, kun taas sitten
he, jotka sähköautoilevat, kokevat, että näissä ei ole mitään hätää, vaikka lähtee pidemmälle, tai se, että asut maaseudulla. Aivan, joo, ja näähän on varmaan semmoisia niin kuin perusasioita, joita tulee vastaan sitten. Ajatellaan vaikka teidän liikkeeseenkin, kun tulee uusi asiakas, joka ei ole ajanut aikaisemmin sähköautolla, niin näitä varmaan myös siellä henkilökunnan kanssa saa käydä lävitse. Juuri näin, ja se on hyvin, hyvin tärkeää, että käydään se rehellisesti se keskustelu läpi, että tehdään se tarvekartoitus, että ymmärretään, että mihin käytötarkoitukseen se auto on tulossa, jotta ei sitten tule pettymyksiä myöhemmin. Ja siitä sen kaikki lähtee, että ymmärretään paremmin, että miten tämä sähköautoilu toimii ja mitkä ne on ne rajoitteet ja näin poispäin. No mitäkä sitten, jos ajattelet sellaisia niin kuin lopputulemia, että millä, varmaan se kaikkein tärkeä kysymys on, että millä saadaan ihmiset sitten sähköautoilun pariin, niin minkälaisia tulemia sillä puolella? No tämä tutkimus kertoi sen, että ainoastaan 1/5 ihmisistä, autoilevista ihmisistä, on kokeillut sähköautoa. Eli ensimmäinen asia on se, että saadaan ihmisiä ajamaan sähköautoja ja kokeilemaan ja istumaan niihin ja oppimaan niistä enemmän. Että se on se asia, ensimmäinen asia, ja siihen mekin pyritään järjestämällä koeajokiertueita ja yrittämällä saamaan ihmisiä ajamaan meidän autoja ja sähköautoja ylipäätään. Se on se ensimmäinen asia, että opitaan ja ymmärretään paremmin. Mutta myös se, että samalla tavalla pitää myös niin kuin yhteiskunnassa keskustella siitä, että miten me saadaan niin kuin päästöttömiä autoja liikenteeseen ja myös niin kuin kannustimet, että ihmiset niin kuin kokee sen mahdolliseksi myös itselleen hankkia. Että kaikki nämä asiat on kyllä tärkeitä. No sitten vielä tähän loppuun, niin vähän tuosta Polestarin alati uudistuvasta mallista. Sitä kerron vähän, että mitä on tapahtumassa tänä vuonna. Huikea vuosi edessä. Meillä on kohta 3 mallia meidän valikoimassa markkinoilla, 3 mallia myynnissä nyt jo. Tuossa muutama viikko sitten Polestar 4 myynti alkoi ja Polestar 3 myynti alkoi hieman ennen sitä. Ja kakkonen on jo ollut myynnissä jonkin aikaa. Kehitytään brändinä 3 mallin brändiksi ja pystytään haastamaan muita vielä paremmin eri segmenteissä. Et erittäin mielenkiintoinen vuosi edessä ja ensimmäiset 4 saadaan maahan tai ensimmäinen auto saadaan tuossa keväällä Suomeen ja myös 3:sista saadaan ensimmäiset autot tuossa alkukesästä. Että innolla odotetaan tätä ja kivasti on lähtenyt myös tuon 4 myyntikin käyntiin tässä ensimmäisenä päivinä. Mitäkä sitten vuosi 2025 täytyy sikäli, kun tiedän, että sieltä on 5 ja 6 tulossa, mitä olette julkaissutkin ihan yleiseen tietoon, niin minkälaisia autoja nämä ovat? No 5 on sitten premium-luokan iso, sanotaanko GT-coupé-auto, nelipaikkainen auto, ja 6 sitten 2-paikkainen roadsteri, eli laajennutaan tuonne ylempiin kokoluokkiin ja vielä kalliimpiin kokoluokkiin. Ja meidän niin kuin bränditavoitehan on mennä sinne tavoitella sitä luksuspuolen ostajakuntaa myös, niin sinne päin mennään. Ja sitten ohjelmassa eteenpäin ja seuraavaan ajankohtaiseen aiheeseen. Nimittäin 16 merkkiä maahan tuova Bassadone järjesti lehdistöbrunssin, jossa konsernjohtaja Antti Ruhanen kertoi, miten vuosi 2023 meni ja minkälaisia uudistuksia on tulossa vuodelle 2024. Nappasin tilaisuuden jälkeen Antti Ruhasen haastatteluun ja tässä tuon haastattelun Antia. Antti Ruhanen, aika mielenkiintoinen Bassadone-esitys äsken ja paljon uutta tietoa tällaiselle paatuneelle autotoimittajalle, joka on yli 20 vuotta näitä juttuja tehnyt. Niin. Kerro vähän nyt KaareTVn katsojille, että minkälaista yrityksestä tai yritysryppäästä Bassadonessa on kysymys. Bassadone-yhtiöryhmä täyttää tänä vuonna 120 vuotta. Liiketoiminta on siis alkanut 1900-luvun alussa ja Gibraltarilla. Tämä omistajaperhe on Gibraltarilta kotoisin ja siitä johtuen. Autokauppaa vuodesta 27, ensimmäinen merkki Peugeot, ja nythän meillä tosiaan on Peugeot täälläkin. Mutta siitä se on kasvanut, ja me ollaan puhtaasti autoihin keskittynyt yritysryhmä. Liiketoimintaa on useassa Euroopan maassa, ja tosiaan täällä Suomessa ja Baltiassa myös. Ja tämä sinun johtama konserni hoitaa juurikin Suomessa ja Baltiassa liiketoimintaa, ja se oli mulle yllätys myös, että te olette niin kuin liikevaihdollisesti isoin
toimija yritysryhmässä. Kyllä joo. Koko yhtiöryhmän liikevaihto, koko Eurooppa mukaan lukien, on noin 1,2 miljardia. Ja tämä Suomen ja Baltian osuus on 700 miljoonaa. Eli ollaan ihan niin kuin merkittävä osa yhtiöryhmää. Ja valtavaa kasvua tässä viime vuodet. Tullut paljon uusia merkkejä ja esimerkiksi Stellantiksen, onko käytännössä niin kaikki merkit on nykyään teidän myymiä? Kyllä ne käytännössä on joo. Stellantis keskitti toiminnot yhdelle maahantuojalle ja me oltiin onnellisia ja meidät valittiin. Mitenkä sitten niin kuin tulevaisuus, onko tavoitteena kasvattaa merkkivalikoimaa vai olla tyytyväinen tähän ja näiden kanssa toimia entistä paremmin? Minkälainen kuin strategia siellä? No, meillä on nyt monta merkkiä tällä hetkellä ja strategia ei missään tapauksessa keräillä merkkejä ihan vaan sen takia, että merkkejä. Tosiasia vaan on se, että tämä Suomen markkina on hyvin pieni, vaikea ja sä tarvit tietyn volyymin, että tämä liiketoiminta on järkevää ja meillä se koostuu sit useammasta merkistä. Ei koskaan voi sanoa ei, jos tulee houkuttelevia mahdollisuuksia, niin kyllähän se autokauppiasta aina kiinnostaa, mutta ei meillä niinku ole semmoista niinku tarvetta hakea. Että me on kuitenkin tälle vuodelle, meidän markkinaosuus Suomessa on noin 18%, niin se on ihan merkittävä jo, mutta automies, niin sitä koskaan voi sanoa ei. Tuosta markkinaosuudesta muuten tuli mieleen, että se oli myös yllätys siinä esityksessä, että todella nyt tällä hetkellä olette jo kolmanneksi suurin automaahantuoja ja kaikki merkit mukaan lukien ja tavoitteena olla ykkönen. No kyllä me tällä nykymyynnin kehityssuunnitelmalla, mikä meillä on puolipitkällä ja pitkällä aikavälillä, niin kyllä me ollaan sitten ykkönen. Katsotaan miten se menee, mutta aika näyttää. No kävi tuossa myös ansiokkaasti eri merkkejä vähän uutuuksia läpi. En nyt niistä uutuuksista lähde kysymään, sillä on liikaa muistettavaa. Mutta lähinnä tuosta merkkivalikoimasta, niin miten itse niin kun näet sitä, että niin kun, onko merkit sellaisia, että ne ollaan palvelee niitä omia kohderyhmiä, vai onko siellä päällekkäisyyksiä, tai onko niin, että tavoittelette kumminkin niin kun markkinoinnin kautta sitä, että olisi ne omat kohderyhmät jokaisella merkillä? Kyllä me haetaan omia kohderyhmiä. Kyllä se on ihan selkeää, että esimerkiksi Opeli esimerkkinä. Opeli on erittäin vahva kanta Suomessa ja se on niin kuin se pohja, mihin perustetaan. Kyllä, totta kai meidän merkit kilpailee tuolla markkinassa. Me ei niin kuin talon sisäisesti säädellä tietenkään sitä kilpailua mitenkään. Kyllä sieltä haetaan ihan omia kohderyhmiä ja markkinointi kohdistetaan eri kohderyhmille ja markkinointi on hyvin erilaista myös merkkien välillä. No ei varmaan, et halua konsernijohtajalle ottaa kantaa, että mikä on suosikkimerkki, paitsi vähän esityksissä otit, mutta ei kerro sitä, jos et halua itse kertoa, mutta mitä, onko sulla niinku suosikkia tai miten sä niinku, mietit eri merkeistä? No joo, tietysti kuten sanoit, niin mulle nämä kaikki merkit on hienoja ja hyviä, mutta tietysti onhan automiehellä on semmoisia tiettyjä juttuja. Kyllä Alfa Romeo on mulle aina ollut niin kuin pienestä pojasta asti semmoinen unelmakohde ja nyt meillä on Alfa Romeo talossa, mä oon siitä erittäin tyytyväinen, mutta täytyy sanoa, että nykyvalikoima meidän kaikilla merkeillä on niin huima, että pitää olla siitä vaan ylpeä ja tavallaan niin kuin autoalan ihmisenä, niin onhan tämä ainutlaatuista, että sä pääset näin useiden merkkien kanssa tekemään töitä, että ei voisi paremmasta unelmoida. Sen verran viittaa noihin ja ehkä vilauttelin niitä vähän ruudussa sitten tässä, kun puhun, niin näitä uutuuksia, mitä esittelit. Ja siellä oli kuitenkin aika monta sähköautoa ja nyt me ollaan nähty se, että tämä kylmä, kova talvi, joka on ollut, niin on jonkun verran siihen vaikuttanut ehkä siihen intoon ja myös kirjoitteluun ja yleiseen ilmapiiriin liittyen sähköautoihin. Ja mä olen sitä mieltä, että jos on kotilatausmahdollisuus, niin no problem, jos et aja niin 500 kilometriä päivässä. Mutta toki tietysti niin polttomoottoriauto kautta hybridi on monelle aika paljon helpompi vaihtoehto. Mihin näet, että tämä nyt sitten kehittyy, tämä niin kuin käyttövoima-asia tässä tulevina vuosina? Mä näen, että, ja mikä nyt jo tällä hetkellä on markkinassa, että toi sähköistyminen pikkasen hidastuu nyt, se on nyt jo näkyvissä. Eli sähköautoihin liittyy monia kysymyksiä, muun muassa nämä ajomatkat, paljon sä pystyt sillä ajamaan, mutta myös tällä hetkellä se sähköautojen hintakehitys varmasti jarruttaa asiakkaiden niin kuin noita hankintapäätöksiä, että mihin ne hinnat asettuu. Ja sähköautot toistaiseksi on ollut kalliita, että eihän ne ole vielä kaikkien hankittavissakaan. Selkeästi hidastuu tällä hetkellä, hybridit korostuu ihan selkeästi tällä hetkellä. Sähköistyminen tulee, mutta mä näen, että tässä tulee semmoinen nyt ehkä muutaman vuoden rauhallisempi jakso, mutta lopputulema on se sama. Kyllä se sähkö on se juttu, mikä tulee olemaan henkilöautoissa vallalla oleva voimalinja.
ja minkä takia uskot, että sähkö tulee olemaan se? No, kyllähän nämä EU:n asettamat päästötavoitteet ja muut, niin ei siihen oikein tällä hetkellä mitään muuta vaihtoehtoa ole. Ja mitä nyt katsoo meidän tehtaita päämiehiä, niin kyllähän ne kaikki tuo hyvin voimakkaasti puhtaita sähköautoja jatkossa. Niin kuin noista uutuksistakin nähtiin, valtaosa niistä on sähköautoja, joitakin hybridejä seassa. Ja sitten tämän ohjelman ensimmäiseen koeajoon, ja kyseessä on täysin uudella konseptille markkinoille palannut Renault Espace. Voidaan sanoa, että tässä tapauksessa jäljellä on vain nimi ja kaikki muu on täysin uutta. Minkälaista konseptista oikein kyse? Siitä seuraavaksi. Renault Espacehän on tämmöinen uraauurtava malli, ja siitä on vähän taitettu peistä vuosien saatosta, että oliko Chrysler Voyager vai Renault Espace ensimmäinen tila-auto, mutta ainakin ranskalaiset pitävät tätä Espacea ensimmäisenä. Ja kuten kuvasta näkyy, Espace ei enää tässä uusimmassa olomuodossa ole perinteisessä mielessä tila-auto, sellainen minkälaiseksi juuri miellämme sen noiden ensimmäisten tila-autojen puolesta, eli semmoinen kiilamainen ja kohtuullisen korkea, vähän tötteremäinen auto. Tämä nykyinen Espace näyttää ja itse asiassa on crossover, eli täysin uudenlaista ajattelua. Ja tällä viittaa tietenkin allianssikumppani Nissanin yhteistyöhön. Nimittäin tämä uusi Espace perustuu uuteen Australiin, joka taas perustuu nykyiseen ja varmaan voi vielä sanoa, että uuteen Nissan Qashqaihin. Ja tämä Espace taas sitten on venytetty Austral, eli kyseessä on teknisesti hyvin pitkälle sama auto, mutta tänä päivänä kun tehdään modulaarisina nuo perusrakenteet, niin saattaa sitä, että sinne voidaan lyödä sitten pituutta lisää muun muassa akseliväliin, ja näin myös tässä uuden Espacein tapauksessa on tehty. Eli Austral Espacenä, mutta pidempänä, isompana ja onko myös kyvykkäämpänä. Siitä otetaan nyt sitten seuraavaksi selvää. Mulla itselläni on Espace-taustaa, oli aikanaan perheellä kolmas sukupolven Espace ja Grand Espace, eli se pidempi versio. Ja siihen aikaan Top Gear-lehdessä, kun oli aina nämä arviot eri autoista ja malleista, ja taitaa olla vieläkin, niin luki aina, että jo MPVs, eli siis Rolls Royce of MPVs, eli tila-autojen Rolls Royce. Ja tykkäsin kyllä kovasti tuosta autosta, tarjosi kunnon paikat, jopa sinne viimeiselle penkkiriville hyvin tilaa ja semmoista pehmeätä, miellyttävää ajettavuutta. Ehkä se sitten liittyy tämä oma Espace-tausta siihen, mutta mun mielestä niinku, vaikka sinällänsähän on takaa samannäköinen, on myös edestä ja sivuprofiilikin hyvin samanlainen kuin Australissa, niin jotenkin tämä iskee mun silmään huomattaan paljon paremmin. Toki siihen varmaan vaikuttaa myös tämä hieno erikoisväri. Tämä muuten on parin tonnin erikoisväri, ettei mikään ihan halpa investointi. Ja kokonaisuudessaan tämä 200 hevosvoimainen hybridi, täyshybridi maksaa varusteineen, siis tämä yksilö, 55 000 euroa. Hinnat alkaa pikkusen alemmalta tasolta, eli kiinni pääsee sitten isoon tila-autoon tai crossoverilta näyttävään tila-autoon, niin kumminkin sitten alle 50 hintalapulla. Mutta katsotaan toi varustelistaus tämän yksilön osalta seuraavaksi. Tästä näin. Ja E-Tech Full Hybrid 200 Tecno Esprit Alpine 4Control. Ja 4Control tarkoittaa ei nelivetoa, vaan takapyöräohjausta. Ja mallisto alkaen 44 990. Ja sitten tää auto, niin lisävarusteinen 55 846, ja mukana on tämä hieno mattaväri, harmaan kaidon äänentoisto, HUD heijastusnäyttö, erittäin kiva ominaisuus ja varuste, Matrix LED Vision ajovalot, eli vähän parempaa ajovaloa, ja panoraama katto, melkein 1200, mutta sekin suositeltava, ja sitten vielä pysäköintipaketti, eli 360 kamera, aktiivinen pysäköintiavustin, ulkotaustapeilien muistitoiminto ja lätäkkövalon logoilla. Mutta nyt sitten liikkeelle näistä kuljetusominaisuuksista. Tänhän tietysti tuon luukun saa auki tuolta sisältä ja sitten saa täältä kahvasta, se on kamera vieressä. Ja sitten tietysti tällä perinteisen Renaultin käyttämällä avainkortilla, joka tuli jo kakkosukupolven Lagunassa vuonna 2001.
Ja siitä avautuu näkymä tavaratilaan ja tässä tapauksessa sitten kolmannen rivin paikkoihin. Niitä on helppo operoida. Tuosta vaan vedetään ja tiputetaan, ainoa että täytyy toi pään tuki niin tiputtaa alas. Noin. Ja sitten sen jälkeen saa tiputettua. Noin. Ja toki tietysti sitten yhtä lailla se vetäminen niin on varsin helppoa. Eli näitä on kyllä helppo operoida. Että jos on aina välillä tilapäisesti vaikka käyttöä, niin on helppo ottaa sitten käyttöön. Ei tarvitse jumpata sen, kun vaan vetää ylös. Ja toisaalta sitten laskee alas. Ja se, mikä mun mielestä on myös fiksu homma, niin tämän saa myös sitten viisipaikkaisena, tämän Espacen. Ja hinta on sama, eli se ei muutu, vaikka otat sitten nuo ylimääräiset istuimet mukaan. Täällä on myös fiksusti paikka tuolle verholle, eli sekin löytyy, ja ei mene hukkaan, kun pitää sen tuolla omalla paikalla. Ja sitten tuon keskimmäisen rivin istuimet saa kaadettua sitten täältä kahvoista. Ja onhan se selvää, että paremmin soveltuu lapsille sitten noi viimeisen rivin istuimet. Ei sitten johtuen tässä tapauksessa vyöstä mennyt alas saakka, mutta nyt meni. Ja täällä taas sitten näköjään ottaa meikäläisen ajoasentoon kiinni, ja siinä on semmoinen pykälä, että se ei siitä alas meekään ennen kuin käyn ton istuimen tuosta vetämässä vähän eteenpäin. Huippuvarusteltu Espace tarkoittaa, että sähkösäädöt ja niihin palataan tarkemmin sitten tuossa kuskin paikalla. Mut näin saadaan aika tasainen ja iso tila tänne taakse. Keskirivin, jos tarvitsee tavaratilaa lisää tilaa tai vaihtoehtoisesti sitten, jos lapset pärjää vähän pienemmän jalkatilalla, mutta tuleekin isovanhemmat kyytiin, niin sitten saa sitten muutettua sen asian. Eli pystyy sitten työntämään istuimia vähän tuonne taaksepäin. Tässä näkee hyvin tuota pykälää tuosta. Mä laitan tämän nyt kumminkin pikkusen makavampaa asentoa. Tää on nyt taimaisessa asennossa. Ja tää on noin. Eli kyllä siinä ihan merkittävä ero, mutta silti vaikka toikin istuin on aika hyvällä etäisyydellä, siellä on paljon tilaa pitkäjalkaisellekin, niin silti jää vielä jalkatilaa. Et kyllä tässä toi pitkä akseliväli näkyy näissä tiloissa. Ja sitten kun mennään tänne takaistuimelle ja täällä on lasikatto, rakenteet tossa, mutta silti on hyvin tilaa, eli ei osu muuta kuin kääntämällä päätä niin rakenteisiin, joka on kiva asia. Et on hyvää suunnittelua ja tosiaan ihan pienen pykälän otin omaa hyvää ajoasentoa eteenpäin, niin aivan hurjat on nämä tilat. Voidaan itse asiassa, että tulee sekin tsekattua, niin ja vaikka tääkin laskeutuu aika alas noiden rakenteiden takia ja turvallisuuden takia, niin sillä ei tarvitse hirveästi niin kuin pitkäänkään itseensä tähän näin niin kuin ujuttaa sisään. Tuo on kyllä tosi hyvät tilat. Että taksikuskit, niin kannattaa ottaa seurantaa ja miettiä vaihtoehtoja, koska kumminkin vaikka bensalla mennään täyshybridijärjestelmällä, niin järkevään kulutuslukemaan on mahdollisuus. Ei nyt mitään niin kuin megapientä. Tuossa on tuo pitkän ajan kulutus nimittäin, niin siitä näkee aika hyvin sitä todellisuutta. Mutta kumminkin niin kuin ihan järkevää. Ja sitten ohjaamo juttuja, mutta ennen sitä niin vielä muutama havainto ja huomio tästä hybridijärjestelmästä, joka on mun kokemuksen mukaan varsin etevä ja fiksu. Siinähän pyrkii, tämä on täyshybridi, ei ladattavan täyshybridi, koska Renault tekee vain sähköautoja tai täyshybrideitä, heidän linjamaan niitä ei ladattavia hybrideitä. Ja aina pyrkii lähtemään sähköä liikkeelle tai lähteekin, mutta toki sitten polttomoottori tarvittaessa niin pyörähtää aika nopeasti käyntiin. Ja polttomoottori on 1,2 litrainen kolmisylinterinen bensaturbo, 96 kilowattia ja sitten sähkömoottori 50 kilowattia. Ja tämä yhdessä tekee sitten 146 eli 199 hevosvoiman tehon, 146 kilowattia siis. Ja ajaminen pitäisi olla näiden sisarmallien eli Clion, Capturin ja Arkanan on ajanut aiemmin tosin 145 hevosvoiman teholla, niin samantyyppinen, mutta mielenkiintoista nyt siitä ajossa kertoo, että minkälainen se oikeasti on. Se on nimittäin toi kolmisylinterinen, on semmoinen vähän pörisevä perusluonteeltaan ja äänimaailmaltaan,
Ja sitten vielä tässä jotenkin se, ehkä sitten korostuu kuin muuten hiljainen auto, varsinkin tietysti paikalla ollessa. Mutta maahantuojan edustaja sanoi, että he on antanut valmistajille vähän palautetta tuosta äänimaailmasta, joka on tässäkin nyt paikalla ollessa latausmoodissa. Ladataan sähkövirtaa, niin vähän kartia. Renault Espacen koeajoon palaamme hetkisen kuluttua, mutta nyt palaamme ajassa hieman taaksepäin, nimittäin vuoden 2020 syksyllä Ferrarin suomalainen maahantuoja Luxury Collection esitteli Mallinan konehallin maisemissa uuden upeasti muotoilun Ferrari Rooman. Olin tuolla tilaisuudessa paikalla, mutta ei enää niihin ajatuksiin eikä haastatteluihin tällä kertaa ainakaan, vaan hypätään niin sanotusti yksi luku eteenpäin ja mennään Lempäälän maisemiin tuon kyseisen Ferrari Rooman koeajokokemuksiin. Ferrari on tässä Rooman muotoilussa niin hakenut perinteistä inspiraatiota Roomasta. Nimikin on se Rooma. Ja yleensä halunnut tuoda niin kuin auto, joka on poikkeuksellisen hieno muotoilultaan. Ja mun täytyy kyllä sanoa, että nyt on kyllä onnistuttu todella hyvin. Tässä on jotain siis sellaisia elementtejä. Esimerkiksi tämä niin kuin vino keula, laskeva keula, toi spoileri tuolla, hiilikuitu. Tämä auton leveys, koko kaksi plus kaksi paikkainen kupee, etumoottorinen, mutta kumminkin on sitten tavaratilaisen jotain saa mukaan. Fantastisen hieno auto, todella upea kokonaisuus. Ja jos haluat kuulla enemmän niin kuin näistä Rooman faktoista ja siitä maailmasta ja taustasta ja myös Suomen maahantuonnista, niin kannattaa katsoa noita Ferrari Rooman lehdistötilaisuuden materiaaleja löytyy Kaara TV-jäsenalueelta. Olin siellä lehdistötilaisuudessa, kun tämä auto lanseerattiin Suomessa ja poikkeuksellisesti siis lanseerattiin suomalaisen lehdistölle ja kutsui vieras yleisölle sitten myöhemmin lehdistötilaisuuden jälkeen, niin Suomessa johtuen siitä, että nyt koronan takia ei päästä Maranello ja Italiaan tutustumaan uutuuksiin. Mutta tuttuun Kaara TV-tyyliin, niin käydään tämäkin auto ihan autona läpi ja katsotaan, mitä täältä löytyy. Ja kuten tuossa tuli mainittua, niin myös tavaratila on jonkunlainen ja lähdetään siitä liikkeelle ja sitten käydään vähän, totta kai moottoritilaa täytyy kurkistaa ja sitten noita sisätiloja noin laajemmin ja sitten tietenkin ajokokemukset. Tavaratilan saa auki painamalla kaksi kertaa tuosta napista. On muuten tyylikäs avain. Täytyy muuten tulla ihan näyttää se. Ennen kuin mennään tuohon tavaratilan puolelle, jos tämä suostus siihen tarkentaa. No nyt. Mutta se on vaan sähköavaus, eli se pitää kyllä sitten kädellä sieltä nostaa. Kaasujouset toki pitää sen ylhäällä. Okei, siellä on nyt Nöpsäsen kamppeet. Ei nyt sitten tuolla vähän työkaluja, mutta kyllä siinä nyt jotain mahtuu ja se kumminkin niin jatkuu tänne tämän semmoisen kynnyksen yläpuolelle, eli jopa saattaa saada golfbagin mahtumaan mukaan. Ja otetaan tähän väliin vähän näitä faktoja. Ferrari Rooman pituus on 4,656 eli vajaa 4,7 metriä ja leveyttäkin on melkein 2 metriä, tarkalleen 1,974 ja korkeus on 1,301 eli 1,3 metriä. Akseliväliä 2,67 metriä ja painoa 1472. Ja tämän Ferrarin V8 turbolaterästetyn V8
moottorin iskutilaisuus on 3855, eli siis 3,8 litrainen. Ja vääntöä löytyy 760 Nm, eli se ei kyllä lopu kesken. Ja tuo vääntö esiintyy kierrosluvulla 3000–5750. Sitten kilowatteja 456, joka tarkoittaa 620 hevosvoimaa, ja se esiintyy ylhäällä kierroksilla 5757–5500. Ja kiihtyvyys on 103,4 sekuntia, eli siinä moni sähköautokin on ihmeissään. Ja huippunopeutta tälle autolle luvataan 320 km tunnissa. Eli todella kovat lukemat. Puhutaan täysverisestä urheiluautosta, mutta silti tässä Roomassa pitäisi olla tarjolla vähän muutakin. Ja sitten tänne ohjelman puolelle, ja todella todella onnistunut istuin kyllä. Sitten voi antaa paljon kehuja, vaikka toki tietysti semmoisiin kaikkiin mukavimpiin istuimiin verrattuna, niin vähän kovan puoleinen, mutta se on tietysti ihan tarkoituksella, koska halutaan, että olisi sitä tukevuutta. Mutta jo se, että tätä pystyy niin kuin hyvin laajasti muokkaamaan täällä seat adjustmentin kautta. Eli löytyy pituussuuntaista reisituen säätöä ja löytyy puristusta sekä istuinosasta että selkänojasta ja ristiselän tukea niin kuin korkeutta tai pystyy niin kuin ylempää ja alempaa. Et kaikin puolin niin kuin erittäin hyvät säädöt. Ja koko tämä niin kuin tämä ohjaamon tyyli, että tuossa on niin kuin kartturilla oma ruutunsa, on tämmöistä alcantaraa kautta mukkonahkaa, miksi tätä nyt sitten sanotaan. Ja sitten on nahkaa tässä kohjelaudassa ja on punaista, on mustaa. Ohjauspyörä ihan fantastisen hyvän tuntuneen, ja sitten tosi hieno toi digitaalinen mittaristo, jossa on sitten mahdollisuus muuttaa sitä näkymää. Et kaiken kaikkiaan niin kuin erittäin viihtyisä, tyylikäs ohjaamo, jossa sanotaan nyt, että kaksi ihmistä mukavasti ja sitten joku hyvin pieni ihminen tai kaksi kappaletta tuonne, mutta kyllähän se tietysti fakta on, että tämä on niin kuin kahden hengen auto. Ei tuonne hirveästi edes lapset kovin mielellään kapua. Mutta tykkään kyllä tästä ohjaamosta ja tyylistä, mikä täällä on. Et on selvästi niin kuin panostettu myös tähän ohjaamon tyylikkyyteen ja fiilikseen, ei pelkästään tuohon ulkonäköön. Mutta Ferrarit on tunnetusti tehty ajamista varten ja ajonautintoon, joten nyt sitten kokemuksia sieltä ajamisen puolelta. Ja Contin padgestä laatasta voi lukea sitten, että mitä varusteita tässä kyseisessä yksilössä on. Ja sitten moottori käyntiin ja lähdetään liikkeelle ja otetaan tuolla beta-asetuksella eka. Kyllä se kulkee johonkin, mutta että hyvin vaatimattomasti. Aika jännä. Ja komfortti taas niin se tiputtaa noin pois noin äänet, että on niin tosi lepposaa ja mukavaa ajalla. Ei paljon ole, kyllä tietysti vähän kuuluu. On tosi, siis tää on ihan semmonen niinku, mitä mä sanoin, niin lepposa perheauto melkein. Ei nyt ihan okei, okay, sieltä näet, että sä oot Ferrarissa ja istun on semmonen, että se on todella tukeva ja antaa hyvän tuen. Tää et on niinku ihan normaalia hienomassa autossa tai aika paljonkin normaalia hienomassa autossa. Mutta niinku äänimaailma ihan pikkusen kuuluu mutta hyvin vähän. Mutta sitten sportti, niin sitten tilanne muuttuu. Sitten meillä alkaa tulla jo äänimaailmaa vähän mukaan.
ja näin me saadaan sitten niin kuin vähän urheilufiilistä, mutta tässäkin niin kuin mennään pintakaasulla ja uskomaan siis 50 nopeus 8-vaihe päällä sportilla ajettaessa. Eli todella jos haluaa niin kuin niitä ääniä, niin sitten kannattaa ottaa kyllä sportissakin toi manuaalivaihde ja pistää manuaalilla sitten. Siitä mä tykkään tästä filosofiasta kyllä, että vaihteisto ja vaihteiston toiminnat on tää ratissa ja tai anteeksi, ratin takana on tää niinku kaikki ajoon liittyvä löytyy tästä ohjauspyörästä. Se mun mielestä niinku toimii, se on kiva ajella. Nyt todella manuaalivaihteella kun mennään kakkosella. Ja toi laatikko niinku toimii ihan mielettävän nopeasti. Jos se toimii niinku tässä hitaassa nopeudessa ja vähän tässä oudoissa tilanteissa, niin kyllä se toimii sitten myös radalla ihan varmasti. Että tämähän ei ole niinku mikään rata-auto eikä radalle tarjotettu varsinaisesti, mutta tämä on just sellainen, että Ferrarin filosofia ja niinku brändiin kuuluu se, että siellä on se urheiluauto mukana, niin kyllähän tässä vaikka tämä on kupea auto, niin tekisi mielisään on hienosti runon mittalausta, niin ihan rupea auto on sitäkin, mutta ennen kaikkea niin tämä on urheiluauto DNA:ltaan ja myös sitten moottoriltaan, eli on sitä suorituskykyä ja rajua suorituskykyä niin kuin tarjolla halutessa. Täällä on nyt sitten jotain pampeja tulossa, niin ihanasti pörähtää, kun laittaa alaspäin. Ja tässähän oli se mahdollisuus, mikä Esa sanoi siinä, kun kävi läpi auton, niin että pistää, jos on vähän huonompaa tietä, niin voi laittaa sen. Mutta nyt mä en kyllä... Vitsi, ne on ihan nopeita nuo vainot. Joo, no tässä on nyt, niin kuin, voi sanoa, että joskus on tullut autoja vastaan, jos on kiva pitää ja käyttää läpyskää, niin tää on nyt semmonen auto, että tässä on ihan kiva. Tässä on niin nopeet nuo vainot ja nuo moottoriäänet ja kaikki. Hyvä tietysti muistaa, että sportissa, kun magneet on kytkimästä, niin laitetaan sportin päälle. Se ei tarkoita sitä, että se olisi kaikki suorituskyky käytössä, vaan osa. Sitten vasta kun laitetaan reissille, niin sitten meillä on niinku kaikki suorituskyky käytössä. Kaikkea. Se oikein niin tuntee tuossa, kun todella ajaa niin ihan pinnalla, aivan pintakaasulla, race modissa, manuaalivaihteistolla. Mutta se, että ei ole niin kuin, ei kerta kaikkiaan ole niin mikään, ei ole mikään kevyt auto tämäkään, vaikka toki tietysti on niin kuin, mitä sitten tavoitella, koska mä puhun aika usein mun koe- ja rappareissa muotoilusta, muotoilun merkityksestä.
ja siitä, että miten se muotoilu on se, joka niinku ensimmäisenä herättää huomioon ja kun se toimii, niin sit sulla on niinku mahdollisuus ne muut asiat kertoa ja saat sen ihmisen kiinni. Mutta jos ei se muotoilu herätä niinku mitään vipoja, niin et sä pääse edes kertoa sitä muuta. Eli sä et pysty näyttämään sitä sisätilaa, etkä kertoa hyvästä ajettavuudesta tai teknistä edistyksellisyydestä, jos se muotoilu on niinku päin, sanonko mitä. Tässä Ferrari Roomassa, niin paljon kuin mä tykkään niistä urheiluferrareista ja urheiluautoista, niin jotenkin tässä nyt on sitä sellaista, mä niin kuin kaipaan autoilusta ja autoista. Mä kaipaan sitä, että mulla on kumminkin niin kuin semmoinen arkikäyttö olemassa, mukavuus ja sitten ennen kaikkea, että se on se muotoilu ilme on semmoinen, että lissi vaan tulee heti, että tämmönen. Tässä oli se, että kun näin siellä lehdistötilaisuudessa silloin ja paljastettiin ja näki livenä. Olihan nähnyt tietysti kuvat, mutta vielä kun näki livenä, niin sitten kyllä, wow, toi on just sitä, mitä sen pitää olla. Että mä en niin kuin muuttaisi mitään kohtaa tuossa autossa. Se oli niin kuin se fiilis. Ja edelleen on sitä mieltä. Aivan fantastinen juttu. Ja edelleen nyt tässä jutun loppuun, niin haluan kiittää kyllä Luxury Collectionia. Onneksi on niin kuin resursseja, että voi antaa niin kuin lehdistölle ajaa, koska näitä Ferrareita hirveästi Suomessa on saanut ajoa. Sen yhden Maseratin silloin sain Quattroporten aikana, mutta muuten ei ole hirveästi ollut niin kuin mahdollisuuksia. Varmaan jolla hirveellä kinomisella, mutta en siihen ole lähtenyt. Mutta toisaalta kiitos kyllä edelliseen Ferrari-organisaatiolle siitä, että mahdollistui se hyvin sit heidän kauttaan tämä meidän Ferrari-matka aikanaan jo sen startissa. Ja saatiin kivaa matskua sieltä, että ei mitään. Ja mä ymmärrän sen, ei ollut niin kuin hirveästi kauppaa. Toisaalta ilmeisesti on ollut jonkunlaista patoutunutta kysyntää, koska nyt niin 11 mennyt näitä jo, 2 on demoautoa, ne pääsee myymään sitten kesällä, kun tilaa seuraavat, siis he tilaavat Luxury Collectionin ihmiset. Ja sitä kautta niin nämä 2 menee varmasti, eli 13. Ja Esa Schroderus Luxury Collectionista oli ihan niin suoraan sanoen, että ihan selvää, että näitä tulee menee lisää. Kyllähän se kertoo siitä, että jonkunlaista patoutunutta kysyntää on pakko olla, koska ei näitä muuten menisi. Sehän on ihan selvä juttu. Mutta on kyllä niin kuin fantastisen hieno kokemus. Mahtava auto, todella hieno. Onhan tämä tietysti kallis, mutta kyllähän autoihminen, se ei ole rahaa. Niin kuin edesvinnet Henry Wigren sanoi. Kyläläiset ihmettelivät Bentleyä, tämä on vanha juttu, ja Petsko tämän aikanaan kertoi jo startissa, mutta pakko tämä kertoa jälleen, niin se on niin hyvä. Kyläläiset ihmettelivät, että miten se tommosen Bentleyn hankki, kun on niin kallis auto. Siihen oli Einari Wigren vainaa sanoi, että ei se ole kallis kuin rahaa. Niin sama voi sanoa tästä Ferrarista, että ei ole kallis kuin rahaa. Ja mä kyllä niin kuin tällä kokemuksella, hyvin lyhyellä kokemuksella, mutta niin kuin fantastisen hieno muotoilu. Makeet nää sisätilat, mieletön toi ajettavuus ja niiden mitä vaihtoehtoja siellä on, niin kun mennä täältä ihan vetistä komfortista sitten sinne reissiin, niin ehdottomasti rahat tiskiä saman tien, että onneksi olkoon vaan. Retro Rooster eli Jetro, joka lehtitietojen mukaan tämmösen oli itselleen se hankkinut, niin ehdottomasti aivan fantastisen hieno, todella upea kokemus. Sitten palaamme Renault Espacen koeajoon. Minkälainen auto, 7-paikkainen tilava crossover Espace on ajaa? Ja tässä ohjaamassa sitten hyvin pitkälle sama ilme kuin on Arkanassa, Australissa. Menee sekaisin nämä alkavat Renaultit. Tuolla näkyy hudi, sitten digitaalinen mittaristo, sori kun se nyt tolleen vilkkuu. Tässä nyt taajuus on tommonen. Ja sitten on tää ruutu. Ja sitten ohjauspyörästä niin täällä puhelin. Puheohjaus ja sitten tuossa kaikkien tärkein juttu eli Multisense, jolla pystyy sitten vaihtaa, tuolla näkyy mittaristossa noin Comfort, Eco, Sport, Perso ja laitetaan se tuohon Comforttiin. Ja tällä puolella sitten vakkarin säädöt ja sitten täältä pystyy hallinnoimaan ei vaihtoja vaan sitten regeneratiivisen jarrutuksen voimakkuutta ja ei pysähdy pysähdyksiin asti, mutta se voimakkain on niin voimakas, että melkein voi sanoa, että yhden polkimen taktiikalla voi ajella Renaultin täyshybridillä, joka on ihan hauska juttu. Täältä löytyy vähän lisätilaa. Tuossa on hyvällä paikalla puhelimen latausalusta. Tähän on ollut tämä kahva käsijarru, mutta tässä kun on käsijarru sähköinen ja toimii automaattisesti, niin tämä nyt sitten avaa tänne
ison lokeron, tai sitten vaihtoehtoisesti täällä on nämä mukitelineet ja tuolla pari USB-paikkaa. Ja myös sitten se piti sanoa, että tuo viimeisellä rivilläkin oli pari USB-paikkaa ja myös keskimmäisellä rivillä. Että ladattua saa sitten aika moni ihminen tämän auton kyydissä. Ja sitten tämä ruutu, niin ensinnäkin niin tässä alla on noi ilmastojen säätimet, joka on tosi fiksu juttu, helppo säätää siitä. Ja tuolta voi sitten laittaa ratin lämmitystä ja istuimen lämmitystä, ruudusta, lasilämmitystä, sekin löytyy tästä. Ja sitten täällä, nyt mulla on Android-auto tässä, niin tää on nyt sitten sen näköinen. Tuolla on nyt sitten toi Android-auton näkymä. Ja se tulee sitten tähän. Tuossa on Sport ja tuossa on Sperso ja mennään sinne komforttiin takaisin. Mutta kokonaisuudessa mun mielestä tässä niinku ohjaamossa, niin tässä on tosi paljon hyviä elementtejä. Tässä on hyvän ajoasennon. Ainoa on tosiaan toi mun jalka ja ihan pikkusen liian koukku, jolloin mä ehkä vähän aavistuksen pidemmällä pidän istuinta ja mielellään vieläkin saisin niinku vähemmän koukkua, mutta tuohon tottuu. Ja mun mielestä siinä ehkä vaikuttaa vähän toi polkimen asento. Sitten ristillään tukea tulee tosi paljon. Siinä on hyvät säädöt myös niinku korkeussuunnassa. Ja istuin on pehmeä, mukava. Just semmoinen niin kuin Renaultissa pitää olla. Ja sitten mun mielestä tämä ruutu nyt, että mä en ehkä Australissa niin hirveästi jostain syystä niin kuin innostunut. Ja se on ekan kerran ollut siitä Megane E-Techissä, eli sähköautossa, joka tulee tämän jälkeen, kun ajan jo mielenkiintoista nähdä se. Mutta sitten se toimii mun mielestä niin kuin hyvin ja toi käyttö on helppo käyttää kumminkin. Okei, sieltä löytyy paljon asioita ja noita applikaatioiden kautta tietysti voit sitten vaikka pelata pelejä. Mut yllättävän positiivinen toikin. Ja sitten tähän eti ensimmäisenä tämmönen demo, niin vaikka puhutaan pitkästä autosta ja tilavasta autosta. Ja no, mulle tää on tila-auto, vaikka tää nyt onkin crossover-muodossa, mutta toi nelipyöräohjaus, tää 4Control, mikä tässä autossa on, niin kyllä tuo ketteryyttä ajamiseen, että on helppo pyöritellä kaupungissa ahtaissakin paikoissa. Toki tietysti niin kun pituus on kohtuullinen, että täytyy ottaa huomioon. Ja se muuten, mikä on hyvä huomio, niin varmaan aika moni Car TV-katsoja muistaa Nissan Qashqai Plus 2, eli pidemmän version. Tähän käytännössä siis nyt, kun tämä perustuu samaan autoon kuin Nissan Qashqai on, ja tämä on nyt sitten pidempi versio, niin uusi Espace on käytännössä uusi Nissan Qashqai Plus 2. Sama auto Renaultin puolella, Australista sitten tehty pidemmän akselivälin enemmän tilaa tarjoava uusi Espace. Mutta fiksua tosiaan hyödyntää olemassa olevaa hyvää nimeä, sillä on hyvä kaiku ja sitten tuoda niinku hyviä lisäominaisuuksia juuri tällä akselivälin pidennyksellä. Että saadaan hulppeet jalkatilat, mitä tässä autossa on, ja sitten kunnon kokoinen tavaratilat, tai tarvittaisi ne lisäistuimet sinne sitten, jos niitä kaipaa, ja niille on ainakin silloin tällöin käyttöä. Ohjaus on tosi kevyeksi tehostettu tämmöisessä, no nyt mennään tämmöistä pikkusta tietä, lasketaan alas tuonne asfalttitielle, niin parkkipyörittelyt ja kaikki tämmöinen hiljaisnopeus tapahtu ajaminen, niin on tosi kevyttä ja helppoa pyöritellä tätä autoa sen puolesta. Ja mikä on sitten taas positiivinen asia, niin on kyllä todella tukevaa, hyvää ajettavuutta tarjolla maantieajossa. Tai matkaus yhtä lailla moottoritieajossa. Eli toi alusta ja ohjaus on tehty silleen, että täällä on todella miellyttävä ajella. Ei tarvitse niinku kaitsee yhtään. Tää tuntuu niinku suorastaan ajavan itsestään. Ja tietenkin joku tykkää siitä huolimatta, että on hyvät ajominaisuudet, niin ajaa kaistalla pitoavustimen avulla. Ja se toimii ihan okosti. Jos se tuota avustajärjestelmä. No tässä tietysti, kun tällä tiellä mä otan sen pois, niin otetaan tuossa vaikka kääkolmosella kohta, kun siihen päästään, niin kaista viivoin, niin ei siinä jotenkään hirveästi toimia vielä luntatiellä. Mutta kun tää on niin hyvä ajaa, todella mainio auto ajaa matkaa, joo, hyvä istuin, miellyttävä ristilään tuki, hyvät ergonomiset elementit. Ja sitten vielä niin kun todella mainio toi alusta ja ohjaus yhteistyössä tuossa maantia kautta matkaa jossa, niin en sille itse hirveästi ole millään kaistalapitoavustimella viittynyt, kun ei ole aikana ajella, vaan on nauttinut näistä hyvistä ajo-ominaisuuksista ilman sitä. Ja sitten semmoinen tärkeä elementti liittyen tämmöiseen tila-autoon, joka ehkä just siinä kolmosukupolven Espacessa vähän kun oli täyslasti,
suksiboksikatolla ihmisiä, 6 kappaletta tavaraa, niin sitten moottoritien ajossa niin vähän semmoista elämistä siellä varsinkin takana, niin se viimeisen rivin istujat nyt ei ollut ehkä niin innoissaan siitä elämisestä. Niin tässä on kyllä tehty tuo alustatyö silleen, että on kyllä napakani ja hyvän tuntunen. Mutta siellä on se ranskalainen osaaminen sitten ilmentyy hyvin. Että vaikka on niin kuin nykyään ranskalaisessa autossa monissa tälleen näin, että se on niin kuin napakan tuntunut, ei mikään niin kuin pehmeä ja lulla. Mutta silti se mukavuus säilyy, eli ei ole pintakova, ei tärisytä. Ja kaiken kaikkiaan niin todella miellyttävää kyytiä tarjoaa. Että on ollut kyllä suorastaan niin kuin ilo ajaa. Ja jos nyt sitten tuossa joitakin koeajoja sitten ja ohjelmia sitten, niin tuosta Honda Jetter V:stä, joka oli taas siinä sporttisuudessa ja ajamisen tuntumassa aivan huipputuote, niin kehui sitä ja sanoi, että ei se hinta aina ole se asia, vaan täytyy aina miettiä sitä, että mitä niin kuin ominaisuuksilla saa. Niin kyllä mun täytyy tässä Espeesissä kanssa sanoa, että kyllähän tässä niin kuin vaikka 55 tonnia on hyvillä varusteilla hintaa, okei, lähtö on sieltä 4-5, joka on huomattavasti kohtuullisempi, niin kyllähän tässä niin kuin tilaa ja ominaisuuksia saa, ennen kaikkea niin kuin ajamisen mukavuutta. Ja sitten juuri sitä tilaa. Tässä oli tämänkertainen Kaara TV-jakso. Lisää tulossa jo viikon päästä. Ja muista myös Kaara TV:n uusinnat aina torstaisin, lauantaisin ja maanantaisin. Ensi kerralla sitten koe, jossa tämä uutuus, jolla nyt ajelen nimittäin Volvo EX30. Tervetuloa kyytiin silloin. Nähdään. Moi moi.